sä niinku keitsu. Nyt mä yritän niinku päästä tonne. Oh no, tää on riski. Oh, tästäkin olisi voinut kävellä. Ja me oltiin siis Vuokankaa täältä, niin osaan kyllä suunnistaa täältä. Täällä metäs mä nyt oon. Ja mä päätin, että mä en menekään tänne, koska olin tähän klippi. Mä ajattelin nyt siis mennä suunnistamaan. Tulkaa mun mukaan metsälätkelle. Taas oli kauden täällä. Mä toivon, että ne kaikki ysiluokkalaiset enää lähti täältä. En äsken juosta täällä, kun mä vaan kekaloin. Mä tiedän ehkä, missä on yksi suunnistusrasti. Mä nyt menen etsimään sitä. Jos mä kuolen tänne, tulkaa hakemaan täältä. Joku äsken huusi täällä. Mä näin äsken jonkun linnun tai jonkun jotain. Mua niinku pelottaa olla täällä, että mä lähden nyt. Tuossa on jäätä. Kivien. Mut nyt ihan oikeesti mä lähden täältä. Ja siis täällä metässä on vielä kai jotain Mä en tiedä kuvasiko toi äskeistä. Riski. Oh my gosh. Voisin nyt kävellä täällä radan ympäri. Nyt ihmiset ollaan täällä luonnon ääressä. Siis mun on vika tylsää. Mun pitää ottaa 2 asti kouluun. Joo. Mä alan ehkä kuvaa mun videoita niinku näin päin. Kitsi kakao. Sitä on niinku paikka, missä voi kuvata ilman, että kukaan näkee. Mutta se on ihan rauhassa. Ei mitään ongelmaa. Mä en ehkä mene tätä kokonaan ympäri. Tehdään part 2 kohta. Part 2 on tulossa. Bye!